eli mä oon Peetu Piiroinen ja 23 vuotta ja Hyvinkäältä kotosi ja siellä asustelen vieläkin. No talvet sitä pitkälti tulee pelkästään laskettua ja sen lisäksi ihan vaan kaverin kanssa hengailua, tennistä, golfia, kalastamista. Se on hyväkin tehdä väli jotain muuta kuin pelkästään lumilautailla. Et kesällä yleensä 3-4 kuukauden breikki ja sitten taas lumille. Säilyy motivaatio paremmin tähän touhuun. Lumilauta ammattina koostuu periaatteessa suurimmaksi osaksi siitä laskemisesta ja sitten erilaisista, mitä sun sponsorit velvoittaa, kaikenlaisia mediajuttuja ja niiden omia shootteja, fotoshootteja sun muita. Ja, siinä ei sitä aika lailla ole. Totta kai sitä haluaisi vaan laskea aina, että kaikki tuommoiset nämä mediahommat sun muut, eihän niikin niin siistejä hommia ainakaan mulle. Et, se kuuluu myös tähän osana, että jos sä haluat laskea ammattilumilautailija, niin sun pitää tehdä tämmöisiä juttuja. Niin se menee. Lajissa kuin lajissa. No sanotaanko, että pystyis mahdollisimman pitkään vielä tässä laskea, ettei tulisi mitään isompia loukkaantumisia. 30 toiselle puolelle selviin, niin se olisi aika loistava. Ja en mä tiedä, totta kai kisamenestystä ja ihan vaan kehittyy laskijana. Lumilauta, niin se on tällä hetkellä, se merkitsee meitselle aika paljon, että ei tässä oikein mitään muutakaan osaa tehdä, niin se on vähän niin kuin kaikki kaikessa. Jos se olisi ammattilautailija, et se varmaan pallottelisi Roger Federerin kanssa jossain, tai sitten pelaisin tuon Teemun kanssa tuolla Anaheimissa.